No niin, tervetuloa. Kertoisitko itsestäsi, että kuka oot ja minkälaista musiikkia sä tykkäät säveltää? No, mun nimi on Pekka Koivisto, mä oon helsinkiläinen säveltäjä, musiikinopettaja ja muusikko. Ja, mä oon tylsä vasta, sävellän vähän kaikenlaista musiikkia. Tulen vahvasta taidemusiikkitaustasta ja sitä on enimmäkseen tehnyt, mutta teen myös kaikenlaista muuta. Teen mediamusiikkia, popmusiikkia, kaikenlaista sellaista. Ehkä tuossa taidemusiikissa niin mua on ainakin monesti sanottu tämmöiseksi niin uusekspressionistiseksi, kai sillä on jonkin verran niin ottakin siinä mun monissa biiseissä, että sen tyyppistä mä oon yleensä tehnyt. Jos pitää vielä jotain esikuvia mainita, niin mulla on aina ollut Arnold Schönberg aika tärkeä säveltäjä. Ehkä sen nyt voisi mainita tämmöisenä jonkinlaisena esikuvana. 3 miniatyyriä. Tämä kappale, mikä äänitettiin levylle, niin mistä se sai inspiraatio ja oliko sulla joku semmoinen, mikä se oli se kipinä, mikä sytytti tekemään tänne teoksen? Niin, 3. No ihan ensimmäinen tietysti se, että multa pyydettiin sitä, niin sinä pyydettiin sen biisin, mutta kitaran, ainakin mulla aina ihan yleisesti sanoo, että mä en tykkää hirveästi pöytälaatikkoon säveltää, vaan mä haluan aina, että mulla on joku esittäjä valmiina ja näin. Mutta siis itse tuohon 3 miniatyyriin niin on siis silleen, kun munkin tausta on kitaristi, olen kitaristi taustalta, niin kitarallehan on hirveän paljon tämmöistä aika toimivaa miniatyyri tai ainakin niin kuin lyhyehköjä biisejä on niin kuin sävelletty. Että mulla tulee niin kuin tähän projektiin, mä muistan heti kun mä rupesin tätä tekemään, niin mä rupesin miettimään Hans Werner Hensen Raiteen tosta teosta, sitten William Waltonin, onko se nyt 5 bagatellia se taitaa olla, mutta sitten myöskin niin kuin Manuel Ponsen preludit tai Villa Loboksen etydit ja preludit. Tällaiset biisit, niin kuin lyhyehköt biisit, missä on joku aika sellainen simppeli idea ja siitä lähdetään kasaamaan. Niin se oli mulla niin kuin lähtökohta tähän biisiin. Joo. Eli tämä 3 miniatyyriä, tähän lähtee tämmöisellä teemalla. Niin osaisitko kertoa siitä sitten, että miten se teema toistuu siellä tai miten sä oot käyttänyt tätä hyväksesi? Niin, tässä ensimmäisessä osassa ja itse asiassa muissakin osissa niin kyllä toistuu tämä samankaltainen rakenne. Mä tuosta ihan teemasta itsessään mä halusin niinku tollasen niinku aloituksen, mikä on räväkkä, mutta se niinku sisältää monia fiiliksiä jo heti siinä alussa, että ensin lähdetään tommonen niinku ärhäkkä alkuliike, mutta sitten on tommonen aika lyyrinen lopetus ja tommonen niinku pedaalimainen huiluäänillä tehty se juttu. Niin, se on esimerkiksi tämän biisin ensimmäisessä osassa niin siis jatkuvasti läsnä vähän erilaisissa tilanteissa, että se on kai semmoinen jatkuvan variaation periaate, mitä jo ihan Brahms ja Schönberg on kai keksinyt sen termin, mutta semmoista mä ainakin itse pidän aina mun sävellyksissä mielessä, että jatkuvasti muistutetaan siitä, mitä heti biisin alussa on kuultu, että se tulee biisin läpi sieltä erilaisissa konteksteissa. No ei tietenkään pelkästään Brahmsia, kun mä mietin, ihan jo Beethovenilla on tällaista siis tosi paljon, vaikka nyt itseäni ehkä Beethovenin vertaakaan, kuitenkin. Mutta se on siis läsnä, siis enimmäkseen tuossa ensimmäisessä osassa, mutta esimerkiksi tämä teoshan päättyy, tämän viimeinen miniatyyri, niin päättyy tuohon samaan eleeseen, mikä kuullaan tuossa ihan alussa. Kyllä, jos tulee tuollaisella tavalla siinä, niin sehän ei ole ehkä ihan, mä oon siis itse asiassa nyt, kun palasin tähän kappaleeseen tässä tämän viikon aikana, kun tiesin, että tämmöinen haastattelu tulee tässä näin, niin palasin miettimään miniatyyriaspektia ja sellaista, että sehän on vähän monisyinen termi, mitä se miniatyyri oikein tarkoittaa musiikissa, koska mä oon miettinyt, että onko nämä niin hirveän miniatyyrisiä biisejä sitten loppujen lopuksi. Nämähän on itse asiassa kohtuullisen pitkiäkin, nämä on kaikki semmoisia parin minuutin teoksia. Joskus kai miniatyyri riittää enemmän, että se on 20 sekuntia pitkä, mutta kaikkihan on ihan määrittelykysymyksiä tietysti. Ja sitten tässä on vielä tämä, että tässä on vielä tämmöinen temaattinen yhteys vielä vähintäänkin ensimmäisen ja 3. osan kanssa, ehkä vähän toisessakin osassa, että siinä on jo vähän semmoista sonaattimaisuuttakin jopa tässä teoksessa. Niin, aina jotenkin tuntunut, että nämä miniatyyrit on isompia, mitä se otsikko antaa ilmi, että iso kappale.
Kyllä. Niin sanoin, jos nyt olisin tässä samassa tilanteessa, että biisi on valmiina, niin voi olla, että mä ehkä nimeäisin sen enemmänkin, että 3 kappaletta kitarille tai jotakin sellaista. Mutta toisaalta se miniatyyri oli kyllä siis esikuvana, just varsinkin Waltonin Bagatellit, eihän nekään nyt mitään pieniä biisejä ole, vaikka ne onkin niin kuin aika lyhyitä ja sellaisia. Ja tuommoisen niin tietyllä tavalla miniatyyrikerremmänä, niin onhan nekin siis ihan niin, isoa ohjelmistoa. Niin. Sä sanoit tuossa noita säveltäjiä aikaisemmin. Jostain syystä mulle tulee tästä kakkosesta mieleen vielä niin kuin Takemitsu myös. No joo, miksei sekin. Takemitsu ja Hentse tulee mieleen. Kyllä, ja Hentse voi sanoa, että oli nimenomaan, siis on näissä kaikissa osissa ollut niin kuin esikuva. On itse just soittanut Raitentos-kappaletta ja tykännyt myös niin kuin Hentsen muusta kitaratuotannosta, enimmäkseen siis näistä Royal Winter Music-teoksista. Kyllä on niin kuin paljon vaikutetta sieltä, niin mutta myös Takemitsu. Olen kyllä soittanut muusikkona Takemitsuakin paljon ja tullut kuunneltua. Ehkä ei niin tietoisesti tätä tehdessä, mutta nyt kun sanot ton asian, niin onhan siellä siis ihan just tuo tommonen runsas huiluäänien käyttö ja niin kuin sellaiset mahdollisuudet kitaralla, niin nehän on tosi Takemitsumaisia. Mä en muista, oliko Takemitsu itsekin kitaristi. En tiedä. En muista, mutta loistavasti kirjoittaa. Niin, kirjoittaa kyllä. Että se on niin kuin tuntuu ihan mielettömänä aina soittaa Takemitsun musiikkia. Joo. Miten sitten minkälaista se on kirjoittaa kitarille, kun sä oot itse kitaristi? Että onko se tuntuuko se tosi helpolle vai päinvastoin, että onko se vähän rajoittavaa, koska sä tiedät niin hyvin sen instrumentin? No vähän riippuu varmaan päivästä, mikä fiilis on, mutta kyllä se enemmänkin on helppous siinä, että mä tiedän, mä tunnen kitaran niin hyvin soittimella, että mä tiedän mitä sillä voi tehdä ja mitä sillä ei voi tehdä. Ja siis monesti säveltäjänä, jos kirjoittaa vähänkin niin kuin harvinaisemmille instrumenteille, niin monesti joutuu aina painimaan sen kanssa, pystyykö näin edes tekemään. Ja sit sitä täytyy niin kuin soittajan kanssa pallotella edes takaisin. Ja sitten soittajat on usein vielä niin kohteliaita, että ne sanoo, että kyllä pystyy tekemään. Ja sitten lopputulos on kuitenkin se, että ehkä sitä ei ihan niin hyvin pystykään tässä tekemään. Niin kitaran, mulla ei tietenkään ole sitä ongelmaa, että mä tiedän kyllä täysin, mitä sillä voi tehdä. Ja kyllä musta niin kuin sinällänsä, siinä mielessä on helppo kirjoittaa kitaralle, mutta siinä kun taas tuntee kitaran ohjelmiston hyviä, mitä sillä voi tehdä, niin monesti tietysti on vaara, että vajoaa myöskin sellaisiin, että tekee niin kuin liian kitaristista siitä musiikista, että niin kuin vajoaa semmoisia, että se on niin kuin liian turvallista. Sitä tietenkin täytyy pitää mielessä aina, kun kirjoittaa kitaralle. Minun mielestäni. No miten sitten, sä sanoit, että sä tykkäät kirjoittaa tosi paljon eri tyylistä musiikkia, mutta jos mä kysyisin niin tästä taidemusiikin puolelta, että onko sulla ollut erilaisia kausia vai ootko sä pitäytynyt siinä semmoisessa sun juurissa niin kuin, koko tämän ajan? No on toki erilaisia kausia, että mietin niin mun niin säveltäjä, taidemusiikkisäveltäjänä enimmäkseen alkaa niin Sibelius Akatemiasta, että mä olin sitä aikaisemmin, ennen kuin mä opiskelin siellä, niin olin vähän tehnyt just lähinnä kitaralle erilaisia vähän kokeiluja, mutta rupesin siellä säveltämään, sain siellä aika vahvan tämmöisen modernistisen niin kuin koulutuksen, olin Lauri Kilpion oppilaana siellä ja opin hirveästi niin kuin säveltämisen käsityöstä siellä ja mulla on sellainen tietty soundi, mä tykkään aika paljon niin kuin käyttää esimerkiksi dodekafoniaa sävellyksissä, niin tässä biisissä en niinkään, mutta ylipäänsä tuommoista niin 12 sävel soundia, jos ei se olekaan mikään rivi, niin kuitenkin 12 sävellisyyttä, niin käytän kyllä tosi paljon. Ihan viime aikoina olen tehnyt itse asiassa aika paljon niin kuin semmoista aika tonaalistakin matskua, mikä ei ole sitten tästä maailmasta. Se on ollut osana yhtä toista projektia. Mä oon tehnyt pianolle paljon sellaisia vähän niin kuin oppilaskäyttöön olevia kappaleita ja siinä on sitten niin kuin kokeillut myös ihan toisenlaista sävelkieltä. Että semmoista ihan viime aikoina tullut tehtyä. Tosin on kyllä paljon tällaista ihan modernististakin, mutta toki sen modernismin sisällä on ihan älyttömästi eri suuntauksia. No, semmoisen mä sanon mun sävelkielestä on, että mä en ihan hirveästi tykkää käyttää niin kuin laajennettuja soittotekniikoita. Niitä ei hirveästi mun musiikissa käytetä. Ja musiikki on pääosin niin kuin säveltasopohjaista. Mä en ole hirveästi niin kuin hälyihin ja tällaisiin mennyt muuta kuin joissain ihan muutamissa kappaleissa. Niin yleensä säveltasollista,
aika semmoista motiivistemaattista, itse asiassa aika tosi klassista loppujen lopuksi. Tulee sieltä, niin kuin, no sieltä klassisen musiikin pohjalta, ihan lähtöisin just sieltä jostain Beethovenista, niin kuuluu siis tuommoiset niin kuin rakenteelliset seikat. Taaskaan ei se niin kuin soundillisesti kuulosta siltä, mutta ne ideat kuitenkin sieltä, ne motiivistemaattinen, se on varmaan aika semmoinen iso juttu mun sävelkielessä. No miten sitten mä oon monesti kysynyt tässä viimeisimpänä kysymyksenä, että tuleeko kitaralle jatkossa teoksia. Ja nyt kun mä muistelen tätä, niin musta tuntuu, että silloin kun mä kysyin tätä teosta, niin sulla ei ollut, sä olet tehnyt tämmöisen ison kitarasonaatin Ossi Namerille. Ja sitten, jos muistan oikein, niin siinä on sellainen pieni tauko, että milloin sä oot viimeksi kirjoittanut kitaralle. Ja sitten kun tää kappale tuli, niin sitten yhtäkkiä sä teetkin sitten meidän Kitarro-festivaalilla kitaraduon ja kitaralle ja laululle ja sitten His-kvartetille, missä mä soitan kanssa ja sitten yhtäkkiä niitä alkoi tulemaan niitä biisejä. Niin. Tosin itse asiassa ensin tuli kitaraduo, sitten tuli tämä. Se tuli siinä järjestyksessä. Niin, mutta ei siltikään. Mä kyllä muistan ton hämärästi. Olikohan niin, että mä olin kirjoittanut siis Ossi Näverille teema- ja variaatioteoksen, jonka Ossi ensin esitti ja sitten myöhemmin Leo Sörlin on myöskin esittänyt sen Kitaranova-festareilla, olisikohan 2019-2018, jotain sellaista. Ja silloin tuli ensin se kitaraduo. Mun mielestä se oli semmoinen, että se oli niin kuin haastava projekti, vaikka tuli tosi hyvä loppujen lopuksi. Näin, silloin oli semmoinen, että mä ehkä haluan ottaa vähän paussia kitarasta, mutta sitten sä kysyt silleen, että tekisikö vielä yhden, niin mä ajattelin, no tehdään nyt sitten kuitenkin. Ja sitten sitkin tuli tosi hyvä ja sitten se on pysynyt tuossa mukana. Kyllähän se on, kun se on niin kuin oma soitin, mun on niin helppo testata niitä ja tuntee kitaristeja ja tällä lailla. Ja ollut tuo Kitaranova ennen kaikkea, toi tommoinen niin kuin mahdollisuutena, että voi saada teoksia esitetyksi, niin sittenhän niitä on tosiaan tullut, niin kuin mainitsitkin. Niin. Just nyt ei ole toistaiseksi mitään suunnitteilla, mutta kyllä niitä varmasti tulee kitarabiisejä vaan. No niin. Muistan, että siellä oli joku kitarahuiluduo. Ai niin, on semmoinen kieltämättä ihan puhetasolla ollut. Joo, ei ole vielä edistynyt sen enempää asiaa, mutta joo, totta. Semmoista on tullut. Mitäs nyt tulevaisuutta, kun katsot, että mitä sulla on tulossa seuraavaksi töitä? Taidemusiikin kontekstissa niin on tulossa, no nyt ihan tässä lähiaikoina on tulossa yksi tämmöinen pieno impromptu kappale. Kristina Anna Mukhamedova esittää sen, Ranskassa operoiva pianisti, ja olen hänen kanssa tehnyt paljon yhteistyötä. Semmoinen biisi on tässä ihan lähiaikoina tulossa, ja sitten mä oon tekemässä Puhallin trioa, josta ei ole vielä määritetty tarkkaan, että milloin se esitetään, mutta joskus tämän vuoden aikana. Et ne on nyt tällä hetkellä ne projektit. Ja sitten mulla on myöskin yksi sinfoniaorkesterityö yhdelle niin kuin tämmöiselle harrastelijaorkesterille. Siihenkään ei ole vielä mitään tarkkaa päivämäärää, mutta semmoisia olen tässä työstänyt viime aikoina. Fantastista. Eikö vaan hyvä, että kevään jatkoa ja kiitos haastattelusta. Kiitos.